Markku Mäenpää. Mä tulin aikoinaan Valmet Oy Pansion tehtaalle töihin. Se oli 75. Mä aloitin siellä työt markkinointisuunnittelijana. Toimin sitten myös piiripäällikkönä. Sitten tuli tämmöistä tehtiin markkinointipäällikkö. No sehän oli erittäin mielenkiintoista työtä se pientalo imovattu projektin markkinan tutkimukset, markkinointisuunnittelu. Ideana oli perustaa tämmöinen jälleenmyyjäorganisaatio, kotilämpö jälleenmyyjät, jotka myisivät ja myivät tätä kotilämpö ilmanmyyntysjärjestelmää ympäri Suomen. Me järjestettiin jopa jälleenmyyjien myyntikoulutusta. Sen lisäksi tuli teknistä koulutusta. Silloin kun aloitettiin tätä markkinointia kotilämmön osalta, niin silloin satsattiin todella paljon tähän myyntiesitteisiin, messulehtiin, ammattimessut, mutta myös nämä kuluttajamessut, asuntomessut on ollut erittäin tärkeitä koko tälle ilmanvaihdon bisnekselle. Aina täytyy miettiä, mikä niiden se on se ykkösjuttu, että millä niitä ruvetaan myymään. Meillä oli aivan upea juttu, oli se, kun saatiin nämä maalauslinjat toimimaan, niin pystyttiin maalaamaan tuotteet kauttaaltaan. Ja sillä me erottautettiin kyllä aika lailla muista. Toinen kova juttu oli silloin tämä digitaalinen ohjaus. Ja sitä kun osattiin käyttää aika tehokkaasti, niin hyväksyttiin tuotteen siltä. Mun mielestä me onnistuttiin siinä hyvin. Se yhteistyö oli myynnin ja tuotesuunnittelun kanssa todella hedelmällistä. Toivotaan, että se oli ihan samanlaista nykyään.